Seuraavaksi tulee 3 videon sarja Vasanjahdeista Tiiren ensimmäiseltä syksyltä. Ensimmäinen pätkä kertoo jahdista marraskuussa, jolloin Tiralle pudotettiin ensimmäinen lintu. Toinen jahti oli joulukuun puolessa välissä pakkaskelissä. Siinä nähdään, miten onnistuu yhdeltä mieheltä yhtä aikaa jahti, kuvaaminen ja koiran koulutus. Kolmas jahti kruunaa sen vuoden jahtikauden. Vuoden toiseksi viimeisenä päivänä oli kirkas pakkaskeli ja hienoja tilanteita. Tervetuloa mukaan! Vasanin metsästyskausi alkaa syyskuun alussa ja päättyy helmikuun loppuun. Vaikka kanalintukannat ovat alamaissa, pääsee seisojan kanssa jahtiin silloinkin. Siinäpä onkin yksi hyvä syy valita seisoja metsästyskoiraksi. Marraskuu oli sateinen. Lämpötila oli vain 3 astetta plussan puolella ja pellot litisivät vettä. Aamupäivä kierreltiin peltoja, mutta vasaaneja ei sieltä löytynyt. Ne lymyisivät kuusikoissa ja tiheissä pusikoissa sateelta suojassa. Pidemmittä puheitta seurataan Tiran ensimmäinen vasanitilanne. Aja! Ole hyvä! En tiedä minkä matkaa lintu oli kulkenut edellä, mutta Tiran seisonta oli kiinteä ja selvä. Pienen empimisen jälkeen Tira ampaisi liikkeelle, mutta mitään ei lähtenyt. Lyhyt haku uudelleen ja vasani löytyy rannalta kuusentarrin alta. Ampumistilanne jäi kuvaamatta, mutta nouto saatiin filmille. Ammu vaan, jos lähtee. Ammu vaan, jos lähtee. Hyvä, tuu tänne! Hyvä! Hieno! Hyvä! Hyvä! Hienosti! Tuo tänne! Hyvä! Tiro! Tiro! Hyvä! Irti! Irti! Hyvä! Hieno! Joku voisi ajatella, että pitää olla intoa lähteä märkkään pusikkoon koiran kanssa. Siellä kuitenkin oltiin ja ampumatilanteita tuli. Lintuja löytyi hyvin noista pusikoista. Näiden vasanien kanssa saattaa joskus olla haasteita se ampumisenkin kanssa. Koulutuksen kannalta on tietysti hienoa, että aina ei putoa. Paikka! Mutta seurataanpa, miten Tira toimii 1-vuotiaana näiden vasanien kanssa. Tiran tyyli on edetä vaiheittain ja se tekee tilanteesta jännittäviä. Maahan! Hyvä, aja!
Hyvä. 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 Ammuva. Sä oot kohta etupuolella. Aja! Aja! Ammu. Tiedä, aja. Hyvä. Hyvä! Aja, aja. Hyvä. Paikka. Kiitos kun katsoit. Palataan seuraavassa pätkässä.